Hey. Hey. Hei. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Hyvää iltapäivää. Hyvää iltapäivää. Hyvää iltapäivää. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Tervetuloa. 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 Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä sinulle kuuluu? Mitä sinulle kuuluu? Mitä sinulle kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Voin hyvin, kiitos. Voin hyvin, kiitos. Voin hyvin, kiitos. Entä sinä? Entä sinä? Entä sinä? Entä sinulle? Entä sinulle? Entä sinulle? Hyvä. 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 Huono. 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 Kiitos. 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 Kiitos oikein paljon. Kiitos kovasti. Kiitos oikein paljon. Kiitos kovasti. Kiitos oikein paljon. Kiitos kovasti. Ei kestä. Ei kestä. Ei kestä. Hyvää päivän jatkoa. Hyvää päivän jatkoa. Hyvää päivän jatkoa. Hyvää yötä, öitä. Hyvää yötä, öitä. Hyvää yötä, öitä. Nähdään myöhemmin. Nähdään myöhemmin. Nähdään myöhemmin. Oli kiva jutella kanssasi. Kanssasi oli kiva jutella. Oli kiva jutella kanssasi. Kanssasi oli kiva jutella. Oli kiva jutella kanssasi. Kanssasi oli kiva jutella. Poika. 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 Tyttö. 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 Veli. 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 Sisko. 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 Tytär. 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 Poika. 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 Isä. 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 Äiti. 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 Mies. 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 Vaimo. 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 Isoisä. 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 Isoäiti. Isoäiti.
Isoäiti. Vauva. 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 Ihmiset. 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 Mies. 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 Miehet. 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 Nainen. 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 Naiset. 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 Poikalapsi. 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 Tyttölapsi. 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 Lääkäri. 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 Poliisi. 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 Liikemies. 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 Opiskelija. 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 Etsin töitä. Etsin töitä. Etsin töitä. Nimeni on Matti Meikäläinen. Nimeni on Matti Meikäläinen. Nimeni on Matti Meikäläinen. Mukava tavata. Ilo tutustua. Mukava tavata. Ilo tutustua. Mukava tavata. Ilo tutustua. Mistä olet kotoisin? Mistä olet kotoisin? Mistä olet kotoisin? Olen Yhdysvalloista. Olen Yhdysvalloista. Olen Yhdysvalloista. Missä asut? Missä asut? Missä asut? Asun Yhdysvalloissa. Asun Yhdysvalloissa. Asun Yhdysvalloissa. Tykkäätkö olla täällä? Nautitko olostasi täällä? Tykkäätkö olla täällä? Nautitko olostasi täällä? Tykkäätkö olla täällä? Nautitko olostasi täällä? Voinko harjoitella kanssasi? Voinko harjoitella kanssasi? Voinko harjoitella kanssasi? Minun pitää mennä. Minun pitää mennä. Minun pitää mennä. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Oli ikävä. Oli ikävä. Oli ikävä. Mitä uutta? Mitä uutta? Mitä uutta? Ei ihmeempää. Ei ihmeempää. Ei ihmeempää. Puhutko englantia? Puhutko englantia? Puhutko englantia? Vain vähän. Vain vähän. Vain vähän. Niin. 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 Rakastan sinua. Rakastan sinua. Rakastan sinua.
Saisinko puhelinnumerosi? Saisinko puhelinnumerosi? Saisinko puhelinnumerosi? Saisinko sähköpostiosoitteesi? Saisinko sähköpostiosoitteesi? Saisinko sähköpostiosoitteesi? Oletko varma? Oletko varma? Oletko varma? Ole varovainen. Ole varovainen. Ole varovainen. Minulla on kysymys. Minulla on kysymys. Minulla on kysymys. Haluan mennä rannalle. Haluan mennä rannalle. Haluan mennä rannalle. Onnea matkaan, lykkyä tykö. Onnea matkaan, lykkyä tykö. Onnea matkaan, lykkyä tykö. Hyvää syntymäpäivää. Hyvää syntymäpäivää. Hyvää syntymäpäivää. Onnellista uutta vuotta. Onnellista uutta vuotta. Onnellista uutta vuotta. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Onnittelut. Onneksi olkoon. Onnittelut. Onneksi olkoon. Onnittelut. Onneksi olkoon. Helppo. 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 Vaikea. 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 Maanantai. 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 Tiistai. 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 Keskiviikko. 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 Torstai. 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 Perjantai. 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 Lauantai. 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 Sunnuntai. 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 Aika. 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 Tunti. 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 Minuutti. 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 Tänä aamuna. Tänä aamuna. Tänä aamuna. Ensi viikolla. Ensi viikolla. Ensi viikolla. Viime yönä. Viime yönä. Viime yönä. Nähdään huomenna. Huomiseen. Nähdään huomenna. Huomiseen. Nähdään huomenna. Huomiseen. Eilen. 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 Tänään. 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 Tänä iltana. Tänä iltana. Tänä iltana.
Huomenna. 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 Nyt. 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 Pian. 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 Aina. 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 Joskus. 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 Harvoin. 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 Sataa. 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 On aurinkoista. On aurinkoista. On aurinkoista. On tuulista. On tuulista. On tuulista. On kylmä. On kylmä. On kylmä. Anteeksi. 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 Ei kestä. Ei kestä. Ei kestä. Voisitko toistaa? Voisitko toistaa? Voisitko toistaa? Voisitko toistaa? Voisitko toistaa? Voisitko toistaa? Kirjoittaisitko sen paperille? Kirjoittaisitko sen paperille? Kirjoittaisitko sen paperille? En ymmärrä. En ymmärrä. En ymmärrä. Ymmärsitkö mitä sanoin? Ymmärsitkö mitä sanoin? Ymmärsitkö mitä sanoin? Mitä se on ranskaksi? Mitä se on ranskaksi? Mitä se on ranskaksi? Mitä tuo sana tarkoittaa englanniksi? Mitä tuo sana tarkoittaa englanniksi? Mitä tuo sana tarkoittaa englanniksi? Miten sanotaan ok ranskaksi? Miten sanotaan ok ranskaksi? Miten sanotaan ok ranskaksi? Mitä tämä on? Mitä tämä on? Mitä tämä on? Minun täytyy harjoitella ranskaani. Minun täytyy harjoitella ranskaani. Minun täytyy harjoitella ranskaani. Mitä minun tulisi sanoa? Mitä minun tulisi sanoa? Mitä minun tulisi sanoa? Hitaasti. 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 Nopeasti. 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 Silmä. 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 Kasvot. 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 Tukka. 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 Käsi. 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 Pää.
Pää. Pää. Sydän. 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 Jalka. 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 Patsa. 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 Jacket. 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 Housut. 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 Paita. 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 Kengät. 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 Sukat. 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 Lompakko. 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 Silmälasit. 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 Vaatteet. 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 Maito. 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 Leipä. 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 Ateria. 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 Aamiainen. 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 Lounas. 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 Päivällinen. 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 Sokeri. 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 Kahvi. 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 Tee. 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 Voileipä. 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 Vesi. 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 Ruoka. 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 Oletko janoinen? Oletko janoinen? Oletko janoinen? Minulla on nälkä. Minulla on nälkä. Minulla on nälkä. Minulla on jano. Minulla on jano. Minulla on jano. Pidän banaaneista. Pidän banaaneista. Pidän banaaneista. Omenoita. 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 Appelsiineja. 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 Rypäleitä. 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 Banaaneja. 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 Porkkanoita. Porkkanoita. Porkkanoita.
Sipuleita. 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 Perunoita. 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 Tomaatteja. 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 Lautanen. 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 Haarukka. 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 Veitsi. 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 Lusikka. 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 Pöytä. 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 Menu, ruokalista. Menu, ruokalista. Menu, ruokalista. Suola. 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 Mikä on tämän ruokalajin nimi? Mikä on tämän ruokalajin nimi? Mikä on tämän ruokalajin nimi? Tarjoilija. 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 Se on todella herkullista. Se on todella herkullista. Se on todella herkullista. Mitä suosittelet? Mitä suosittelet? Mitä suosittelet? Lasku kiitos. Lasku kiitos. Lasku kiitos. Kirja. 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 Kynä. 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 Sanakirja. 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 Opettaja. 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 Sivu. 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 Kannettava tietokone. Kannettava tietokone. Kannettava tietokone. Koulu. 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 Yliopisto. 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 Makuuhuone. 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 Ovi. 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 Talo. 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 Vessa. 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 Keittiö. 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 Jääkaappi. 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 Televisio. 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 Ikkuna. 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 Minun pitää käydä vessassa.
Minun pitää käydä vessassa. Minun pitää käydä vessassa. Minun pitää päästä tietokoneelle. Minun pitää päästä tietokoneelle. Minun pitää päästä tietokoneelle. Kissa. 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 Koira. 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 Hevonen. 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 Eläin. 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 Minulla on koira. Minulla on koira. Minulla on koira. Onko sinulla eläimiä? Onko sinulla eläimiä? Onko sinulla eläimiä? Supermarketti. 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 Apteekki. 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 Pankki. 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 Sairaala. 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 Musta. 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 Sininen. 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 Ruskea. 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 Vihreä. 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 Oranssi. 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 Punainen. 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 Valkoinen. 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 Keltainen. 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 Lentokone. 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 Lentokenttä. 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 Bussi, linja-auto. Bussi, linja-auto. Bussi, linja-auto. Auto. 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 Hotelli. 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 Passi. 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 Taksi. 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 Lähellä. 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 Kaukana. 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 Oikealla. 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 Vasemmalla. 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 Suoraan.
Suoraan. Suoraan. Siellä. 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 Täällä. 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 Kiinaa. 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 Englantia. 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 Ranskaa. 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 Espanjaa. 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 Kiinalainen. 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 Amerikkalainen. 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 Ranskalainen. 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 Espanjalainen. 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 Kiina. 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 Amerikka. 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 Ranska. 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 Espanja. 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 Kuinka kauan kestää päästä sinne? Kuinka kauan kestää päästä sinne? Kuinka kauan kestää päästä sinne? Voinko auttaa sinua? Voinko auttaa sinua? Voinko auttaa sinua? Voitko auttaa minua? Voitko auttaa minua? Voitko auttaa minua? En ole täältä. En ole täältä. En ole täältä. Miten pääsen museolle? Miten pääsen museolle? Miten pääsen museolle? Mene suoraan. Mene suoraan. Mene suoraan. Käänny vasempaan. Käänny vasempaan. Käänny vasempaan. Käänny oikealle. Käänny oikealle. Käänny oikealle. Se on lähistöllä. Se on lähistöllä. Se on lähistöllä. Pieni hetki. Pieni hetki. Pieni hetki. Se on kaukana täältä. Se on kaukana täältä. Se on kaukana täältä. Kuinka haluaisit maksaa? Kuinka haluaisit maksaa? Kuinka haluaisit maksaa? Saisinko alennusta? Saisinko alennusta? Saisinko alennusta? Minä vai katselen? Minä vai katselen? Minä vai katselen? Tämä on liian kallis. Tämä on liian kallis.
Tämä on liian kallis. Hyväksyttekö luottokortit? Hyväksyttekö luottokortit? Hyväksyttekö luottokortit? Vain käteistä kiitos. Vain käteistä kiitos. Vain käteistä kiitos. Kallis. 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 Halpa. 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 Päänsärky. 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 Vatsakipu. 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 Lääkkeet. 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 Onnettomuus. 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 Halvaus. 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 Sydänkohtaus. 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 Astma. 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 Allergia. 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 Soita poliisille. Soita poliisille. Soita poliisille. Soittakaa lääkäri paikalle. Soittakaa lääkäri paikalle. Soittakaa lääkäri paikalle. Soittakaa ambulanssi. Soittakaa ambulanssi. Soittakaa ambulanssi. Voin huonosti. Voin huonosti. Voin huonosti. Yksi. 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 Kaksi. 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 Kolme. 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 Neljä. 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 Viisi. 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 Kuusi. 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 Seitsemän. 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 Kahdeksan. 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 Yhdeksän. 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 Kymmenen. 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 Päällä. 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 Alla. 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 Takana. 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 Edessä. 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 Jälkeen.
Jälkeen. Jälkeen. Ennen. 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 Kanssa. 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 Ilman. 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 Varten. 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 Ja. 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 Tai. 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 Mutta. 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 Ei. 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 Ei mitään. Ei mitään. Ei mitään. Ei vielä. Ei vielä. Ei vielä. Ei koskaan. Ei koskaan. Ei koskaan. Kuinka? Miten? Kuinka? Miten? Kuinka? Miten? Mitä? Mikä? Mitä? Mikä? Mitä? Mikä? Kuka? Ketkä? Kuka? Ketkä? Kuka? Ketkä? Miksi? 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 Missä? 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 Koska? Milloin? Koska? Milloin? Koska? Milloin? Mene. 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 Lopeta. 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 Tule tänne. Tule tänne. Tule tänne. Odota. Odota. Odota.